Moro! Tänään, tai nytten jatkamme All or Nothingin parissa. Hyväksyin nopeasti ystäväpyynnön. Noin. Ja täällä Finn Cosplayer. Joo. Niin, YouTube. Nyt menemme All or Nothingiin, eli meidän pitää pitää puukolla ja krovarilla aina jos tappaa jonkun tyypin, niin saa panoksia. Toivotaan. Onnea tähän peliin. Ainakin yritän tehdä parhaani tässä matsissa. Mikä? Hei. Kuuluuko? Ei. No niin, ja nyt jatketaan peliä. Scavengeri. Ai. Nyt menee vähän huonosti. Ja jos on mahdollista, niin voitteko tilaa myös mun kaverin kanavan. Sen kanavan nimi on Mr. Valtsuks. Se tekee kaikkea GTA-videoita ja sellaista. Se kaveri tulee selästä mukavasti. Josta en tykkää, että tullaan selästä. Minä vihaan selästä tuloa. En siis vihaa kaveriani, vaan hän on vihaan vain selästä tuloa. Jos ymmärrätte. Joo, hän pyörittää. Nyt menee huonosti. Elikkä toi kämppää tuolla, just niin, kämpperi. Jacketti tässä. Joo, se siinä. Noita tekee ilmeisesti yhteistyötä, joo. No Rokan on ihan kiva ollut. Siitä pisketään. Ai. Ja sitten kohta varmaan mennään taas 2v2. Niin sitten mä alan vetellä noita QSL mahdollisesti. Säästreikki. Joo, just tälleen. Veisjumppi. Ja sitten mä en ihan aina pysty tekemään näitä videoita, kun mulla on vähän menoja. Niin, toivottavasti tykkäätte näistä videoista, mitä mä teen. Ai.
sain 4 tappoa, niin tää loppuu. Joo, hostit lähtee nyt. Pahoittelut odotusajasta. Toivotaan, että se on jotain niin hyvää aikaiseksi. Jacketbill tulee takanta. Ai. Nyt yritetään tehdä jotain hienoa. Ja kolmanneksi tulin, kuten näette, Angel Castle 007. Kolmanneksi tulin. Mikä heitto! Aika hyvä heitto. No ihan kolmosia on ihan hyvä, joo. Ei kakkosia, okei. Mutta nyt ensi jaksoon. Heippa hei YouTube. Ja muista olen Finn God Player tai MV God Player, jotain sinne päin.